No niin, otetaan pieni esittelyvideo tästä meidän Joensuun liikkeen Land Rover Discovery Sportista. Kyseessähän on 15 vuosimalli. Kampe vähän reilu 140 pitäisi olla ajettu. Tää oli ihan hyvillä varusteilla. On webasto, nahkapenkki. Laittarakseen on ajovalot siinä kanssa. Täältä kun kahtoo kylkkeen, niin ei valoa vasten ei niinku isompia lommoja ei näy. Tänne nyt yksi pikkunen. Tuohon joku parkkipaikalla. Joku ovi kopsahtanut. Eli kyseessähän on 7-paikkainen malli. Sähkönen peräluukku. Siellä on toiset renkat. Takatilaa näköjään penkit on veetty. Tää näköjään sopi niinku näitä penkkien säätöjä sopi. Vähän siirreltyä. Siellä on nahkasta sähkösäädöllä on penkit. Auto on neutraalin tuoksunen. Joku kevyt hajuste, ehkä semmonen positiivinen hajuste tuoksuu siellä. Peruutuskamera. Nahkatoiminen monitoimiratti ja tässä ei sen ihmeellisempiä kulumia ole. Ja ihan ryhissä. Tuossa oli tuo yksi napsu tuulilasissa. Tuossa on tuo yksi jälki. Ei siinä niinku muita oikeastaan oo. Konepelillekään ei näy niinku sen isompia kiveen iskuja. Tosiaan vähän on likainen tällä hetkellä, mutta siisti tuote se on.